29-vuotias hyökkääjä ja Adukor 22-vuotias puolustajapelaaja. Ja sitten testissä on ollut myös 29-vuotias ranskalainen hyökkääjä Guy Gnabry, joka on tuttu myöskin Suomen kentiltä IFK Mariehamnin riveissä. Mariehaminan jälkeen hän Iraklis, IPV ja tuolla köisesti yhden, ehkä kahdenkin kanssa tullaan tekemään sopimus. Mutta nyt katsotaan tämä tilanne, kun Sid pääsee jo laukomaan. Ja tuo ensimmäinen laukaus, sen Marttinen tuolla maalissa torjuu. Pirteä alku IFK:lla ainakin tähän alkajaisiksi. Marttinen, vähän aikaa 34-vuotias serbi, tuota antamaan. Josimovilla on jo kolmas kausi KPV:n riveissä. Syntymäpaikka on muuten ruma. Pitkää tulee ja hyvä pusku sinne maaliedustalle ja loppujen lopuksi nousee yli maalin siinä. Mutta oli hyvä kulma ja hyvä paikka KPV:llä kyllä. Mutta tulosta ei tällä kertaa ainakaan vielä tuosta tilanteesta tullut. Ja sanoin tuo, että hänen syntymäpaikkansa on ruma, niin en tarkoita sitä, että paikkana ruma, vaan paikan nimi on ruma. Ja näin IFK Mariehamnille nyt vapaa potku ja kohtalaisen hyvästä paikasta tämä vapaa potkutilanne tulee. Näin se myöskin lähtee matalana sinne maaliedustalle. On yllättää, Marttisen tulee sinne aivan etutolpan juurelle. Näin lähtee nousemaan Hajerman. Hajerman kääntää hyvin keskelle. Näin tullaan sieltä Mäkelä. Mäkelä edelleen. Ajaa, edelleenkin ajaa päätyä kohden. Pääsee kääntämään siinä vielä maaliedustalle. Hyvä paikka on siellä, onkin jatkotilannetta. Nousee sieltä hieman ontuen ylöspäin, kun hyvä laukaus lähtee kaukaa. Ja sen siitä sitten kuitenkin Oskari Forsman pystyy torjumaan. Forsmanin pitkä avaus ja Murnain kulmaa antamassa. Matalana tulee sinne maaliedustalle ja ohjaus tulee, mutta ei mene. Ei tule kunnon laukausta, mutta hyvä oli kuitenkin. Marttinen pääsee tuossa tilanteessa aika lailla helpolla kuitenkin tuon torjuntansa tekemään. Tässä se tilanne tulee vielä uudelleen ja eihän siinä Silvehalta oikein kunnon vetoa aikaiseksi uudelleen. Sid ajautuu laidalle. Mönein tulee ja leikkaa sinne laidalle. Sid edelleenkin ystää sitä välistä, tavoittelee Mbouma taaksepäin. Mönein kaatuu jo kentän pinta ja nyt on paikka siellä sitten maaliedustalla ja pallo sisällä. IFK Mariehamn siirtyy 1-0 johtoon. Loppujen lopuksi se maali sieltä tulee, vaikka näytti vähän siltä, että tämä tilanne menee kaiken kaikkiaan vielä hukkaankin. 1-0 ovat joka tapauksessa lukemat taululla. Ja oliko se nyt sitten Silvehold, joka sen lopullisesti sieltä maaliedustalta sisään laittaa vai kuka? Jäi vähän tuossa epäselvästä tilanteesta meikäläiseltä kyllä hukkaan menemään tai näkemättä ihan tarkalleen, miten ja kuka siellä sitten oli. Kyllä se Simon Silvehold oli, joka siellä maalin kulmalla oli. Ja näin kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Dylan Mönein saa maalista maaliin sitten syöttöpisteen. Ja näin kotijoukkue Simon Silveholtin kauden toisella maalilla 1-0 johtoon. Tässä vielä tuo tilanne uudelleen. Eikä pääse Sid katkoon. Hyvin tulee jälleen. Tuo laukaus muuttaa suuntaan. Se olisi mennyt aivan sinne maalin oikeaan ylänurkaan. Mikäli Oskari Forsman ei olisi pallon tielle ehtinyt. Se muutti sen verran suuntaa ja sai siinä jopa pientä kierteen poikasta tuo pallo suuntaa muuttaessaan. Mönein on pelissä mukana. Joten IFK:lla jälleen täysi miehitys tuolla kentällä. Kettingin purku kuitenkin väärään suuntaan. Mäenpää. Uutta tulee jälleen. Sjöruus puskee ja Marttinen hakee tuon pallon sieltä ylänurkasta. Hyvin lähti kuitenkin tuo Sjöruusin pusku. Toki ehkä vähän voimattomana, joten ei siinä Marttisella nyt erityisemmin ongelmia ole. Niin kuin tässä oikeastaan näkeekin, niin se oli vaan tuolla niin Oskari Forsman puolustuslinjassa. Katsotaanpas tämä hyökkäys nyt kuitenkin tässä tilanteessa, mitä tapahtuu, kun IFK tulee. Hyvännäköisesti tullaan. Keskitys, syöttöpallo menee vähän tyhjään väliin, mutta kyllä sieltä sitten laukaus tulee. Kiitto Iisakson yllättää ja Marttinen on totaalisesti pihalla tuon laukauksen edessä 47 minuuttia 2-0. Kiitto Iisakson pääsee sieltä välistä vetämään ja Marttinen suoraan sanottuna jähmettyy paikalleen.
eikä tiedä mitä tekisi ja samalla pallo menee maaliin. Melkoinen yllätys hän tuo loppuoluksi oli Kiittinen Isaksenille tämän kauden kuudes maali. 47. minuutti käynnissä. Kiittinen Isaksen niin kuin Jan Sjöblom siellä hehkuttaa. Ja Riku Sjöruusen siinä sitten vielä tuohon maaliin saa tuon syöttöpisteen. Jos niitä syöttöpisteissä sen enempää jaettaisiin. Mutta kyllähän niitä nyt joka tapauksessa tilastoidaan. Mutta tämä oli kyllä loistava alku IFK Mariehamnille. Tähän Helmke antaa tämän vapaa potkun. Lähtee pitkänä sinne maaliedosta ja puskupallo tuleekin ja siinä on jo Forsmanilla tekemistä. Loistava tämä vapaa potku tulee, mutta Forsman pystyy sen peittämään. Palloja tuolla kokkolalaisittain pelataan. Rauhala taaksepäin Mäkelä. Uudelleen jälleen Rauhala. Pääsee Rauhala keskittämään. IFK-puolustus pystyy kuitenkin purkamaan keskialueelle. Tilanne jatkuu. Josimo vetää ja hyvä on veto kyllä, mutta menee vahvistuksen verran yli maalin. Ja maali potku. Hyvä oli kyllä Serbin veto. Serbi, joka aikoinaan on pelannut pari kautta myös Slovanan Bratislava. Crawford pääsee, mutta vain hetkellisesti tilanteeseen Roiha. Roihan keskityspallo ja jälleen Forsman peittämässä tämän tilanteen. Sid ja ahdasta on. IFK tulee. Sjöruus tulee. Kätä eteenpäin Mönen alueelle. Pääsee vetämään. Irtopallo onkin vielä siinä, mutta loppualmaksi KPV-puolustus pystyy purkamaan tämän tilanteen. Siinä oli kyllä varsinaista paikkaa, mutta kulmapotkuksi tämä tilanne joka tapauksessa menee. Ja se on IFK on toinen kulma tänään. Hyvän näköinen paikka. Tässä vielä tuota tilannetta uudelleen siitä kääntöön. Ja sen Marttinen pystyy torjumaan jatkopallon. Aristoten Booma pois ja Gustav Pakkaliinen. Tulee sitten tilalle ja nyt tullaan sitten saman tien jo nostamaan hyökkäystä. Loukaus, mutta vähän menee oikealta ohi. Ei ollut kaukana, etteikö tästä tilanteesta olisi välittömästi Pakkaliinen päässyt maalinteon makuun. Hampus Lönn siis kuitenkin tuo oman tilalle. Koskimaa hakee. Pitkillä jaloillaan kääntelee, mutta ei saa siitä sitten loppuksi itselleen vetopaikkaa. Nyt haetaan sitten juoksua Silverholtille. Silverholt pistää loistavaa, pystyy syöttö sinne laitaan. Näin pääsee sieltä sitten tilanteeseen Sid, mutta Marttinen torjuu ja tilanteesta kulmapotku. Viides kulma tällä jaksolla IFK Mariehamnille, kuudes kaiken kaikkiaan tässä ottelussa. Hyvä ajoitettu juoksu ja hyvin ajoitettu syöttö myöskin, mutta tämä mies Teppo Marttinen maalissa, 22-vuotias maalivahti. Taaksepäin Mernein. Mernein ottaa vauhtia, ajaa päätyyn, kääntää maaliedustalle. Marttinen pystyy katkaisemaan. Sid hakee pallon, tilanne kuitenkin jatkuu. Isaksson, Crawford kääntää, sitten puskee ja maalin katolle puskee tässä tilanteessa Hampus Lönn. Hyvä paikka Lönnillä, mutta ihan loppuun saakka ei. Tuo tästä tilanteesta maaliin saakka menemättä lähellä oli. Outiainen. Palloa pelissä ei saa ja ei mene ulos kentältä vieläkään tämä tilanne. Mäkelä meneekö Pansa jo aitsioasemaan hänelle kuitenkaan ei tilanteessa ja jolppauksi siirrytä se pelataan Pansalle. Tuo pallo ei ole Pansa paitsiossa. Nyt on maali, josta oli esimena. Vetä ja tolpan kautta pallo. Eipäs olekaan loppua. Lopuksi lippu on pystyssä. Kyllä siinä paitsi oli. Siinä oli lähellä jo pistää Jesi Menon nopeasti heti kentälle tultuaan palloa maaliin, mutta tolpan kautta se sinne sisälle meni, mutta avustamainen tuomarin lippu oli pystyssä ja tämä tilanne oli paitsio. Jesi Mena on vähän käsiä levitellen siinä tässä tilanteessa, ihmettelee, että mikä tilanne on. Tästä kuitenkin tuo tilanne tulee ja kyllähän sen lievältä paitsi. Tämä on Roihalla, Crawford pelaa kyllä tuossa tilanteessa todella tyylikkäästi. Yleisö viheltelee tai huokailee jo tässä tilanteessa, että jotain pitäisi tulla ja nyt haetaan jälleen Bansaa, mutta Forsman saa juuri ja juuri käsiä välinvaloa ja tuu kuitenkin laitaan edelleen Bansalle, mutta sen jälkeen jatkotilanteesta ei löydy sellaista syöttöä, josta olisi ratkaisua saatu aikaiseksi. Edelleenkin KPV kuitenkin taistelua jatkaa.
Ja tämä pallo menee vähän helposti sitten Bansalta loppuoluksi aina tuonne Forsmanille saakka. Täältäksi rajaheitto, joka annettiin nopeasti. Pikkarainen vetää pitkään ja sieltä pallo ajatuu maaliedustalle. Ja tällä kertaa se on sisällä. Alustava erätuomari jää nyt vähän seisomaan tuonne paikalleen. Ei lähde tekemään sitä liikettä, minkä tekee normaalisti, kun nämä maali tulee. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on tämä keskustelu. Siellä laidalla ei lähtenyt avustava erätuomari juoksemaan keskustaa kohden, niin kuin maalissa yleensä tapahtuu. Ja kyllä tämä tilanne loppujen lopuksi paitsioksi tehdään. Ja toinen paitsio tilanne KPV:llä tänään, jossa pistetään pallo maaliin ja sitä ei hyväksytä. Tässä vielä tuota tilannetta tulee ja siinähän tuo tilanne on. Ja kyllä siinä ainakin tuo kuvaperusteella Jesse Meena paitsiossa on. Ihme vaan, että avustava erätuomari ei sitten nostanut lippuaan pystyyn, vaan jäi seisomaan tuonne paikalleen ainoastaan lippu alhaalla. No, KPV yrittää ja hakee, näin pääsee Murnane tähän tilanteeseen. Murnanein pitkä avaus keskialueelle, Lönn nappaa pallon, nappaa sen tyylikkäästi haltuunsa ja 3-2 vastaan nousee nyt tämä IFK-hyökkäys. Silverholt, Pakkaliiden ohittaa Marttisen, sen jälkeen vetää pallon maaliin ja näin tulevat lukemat sitten taululla. Jo kun 94 minuuttia on täynnä, 90+4 ja Gustav Pakkaliiden on maalin tekijänä 3-0. IFK Mariehamn loppuavuksi ratkaisee ja edellisessä kohtaamisessa johtajan välillä hän myöskin IFK teki aivan loppuvaiheessa maalin. Se on Pakkaliidenin toinen maali tällä kaudella ja sen jälkeen soi sitten pilli. Gustav Pakkaliiden maalin tekijänä 3-0. Silverholt. Maalissa tuossa sitten se syöttäjä oli ja se oli Pakkaliiden. Kyllä tyylikäs suoritus ja 3-0 ovat sitten loppuun tämän ottelun loppulukemat. Ehkä ne jälleen ovat vähän sellaiset lukemat, että herää kysymys, että oliko KPV nyt 3-0 lukemilla huonompi tänään. Lähtisin allekirjoittamaan sen lausahduksen, että ei ollut, mutta näin se vaan. Jalkapallossa usein menee, että toinen sitten niitä maaleja onnistuu ja tekee enemmän. 13-7 menivät tämän päivän ottelussa laukaukset. 15-8 rikkeet, 2-6 paitsiot, 6 kulmaa IFK:lla ja 2 kulmaa puolestaan sitten KPV:llä.